8 muuta. Hyvä Juki. Valmistautuu, Tuomas Sakkanen antaa. Hyvä Juki. Vanhaks paikka. Hänkin laita. Joo tässä. Pienentänyt taas. No seiso. Oot sulla tähän. Juki pataa! Voisiko tulla? Ei se ollutkaan 93. Ottaa tommoset hylkäät tässä vastaan. Tää on norppa. Ei, niin, ei se olekaan riihivät, se on saimaa. Anna, taas se ääni kysyi. Hyvä Jukka! Se on se kaiottimen kova. Juki! Puuki päällä. Mitä? No niin, kaveri potonkin. Hyvä Juki, ja sit mennään. Hyvä. Hyvä, päälle vaan. Puristaa vähän. Varo sitä jalkaa. Vai nyt auki. Se on auki, ohi vaan. Liikettä. Juki, sillä on kaardi auki. Kaardi auki, nyt ohi. Varo sitä jalkaa, varo jalkaa. Ylös vaan. Ylös, pois. Pois, pois. Hyvä. Hyvä. Hyvä, just No just roolpää. Just noin, jatka. Hyvä. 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 Passaa. Ja ylös vaan. Heti saidi. Saidi, nyt saidi. Älä jää jalkojen väliin. Vasen jalka sitten jala yli. Älä anna kaivaa sitä. Varo sitä jalkaa. Anna valmentaja. Selkä suoraksi. Oikein jalka yli. Tappaa se kiertämään ja vittu. Ylös! Ai vittu, se on sulla jalkaloppu. Se on mennä hyvä tuo jalkaloppu tuon Jukille. Vahvat kädet. Hyvä. Hyvä, kovat lyönnit vaan. Voi perään! Ota! Purista! Ansio eteen! Purista! Kaardi! Nyt kaikki! Ei vittu! Oli. Onko mikä se? Eli päässä toisella. Liukuu lähtee. Just sieltä hae! Ota kiinni, sä saat sen sieltä. Lykäsy! Käännä selälle, käännä! Noin! Hyvä! Antti on alhaalla koko ajan, hyvä! Tukevat siihen vaan. Ai. Hyvä. Hyvä Jukka! Se huomaa, että menee ihan lukkoon, koska Jukikin seis. Vaikka ei Jukikaan mikään hirveän hyvä. Semmonen niinku... Ei, Juki on kuule patonkin mieli. Patonkin jopa. Patonkin. Se jätti sitä heti jalkoihin toi toinen. Ja hyvä tämmönen otteluvalinta. Paini. Giljotiini oli lähellä.
vaan tulla nopeasti. Vissi 3. Joo. Päähän välillä on siellä. Vasen käsi naama eteen. Mennä vasemmalla naamasta. Varo sitä kaatoa, varo kaatoa. Sisäpuolelle haet käsiin, sisäpuolelle haet käsiin. Tasapaino pitää hyvin. Jaksaa jokin. Hyvä, irti. Työnteen, noin. Hyvä. Hyvä vaan eteenpäin. Kädet ylös ja lyöntää. Jaksaa Juki. Kädet ylhäällä. Hyvä. Kädet ylhäällä. Kädet ylhäällä. Ylös suoriin lyönteen. Noin! Hyvä! Varo! Ei! Ylös vaan! Sammaa! Hyvä! Ei tuu! Ei tuu! Oli kyllä niinku... Voitoavaimet oli käsissä. Jukka oli vähän niinku niskan Se vähän jäätyi siihen kuorniin vähän. Ei todellakaan. Jäi vaan huonoa lukkoa tuossa lopussa. Otteluvoittaja toisessa erässä ajassa